Jos me katsotaan tämän hetken populistista oikeistoa tai uusoikeistoa tai jotain muuta vastaavaa tällaista, niin siellä on aika toistuvana teemana se, että siellä vastustetaan ideologioita. Ja esimerkiksi kaikki liberaalit näkemykset ovat liberaalia propagandaa. Ja jos esimerkiksi joku elokuva esittää vääriä arvoja, niin sieltä sitten joku ihminen tulee sanomaan, että tämä on taas jälleen yksi semmoinen keino, jolla tämmöinen yliliberaali aivopesu tuodaan esimerkiksi peleihin ja muihin asioihin. Ja sitten moni jopa kokee, että maskuliinisuus on uhattuna sen takia, että monet miesten suosimat harrasteet on semmoisia, että niihin sitten tunkee naisia ja sitten sinne tulee erinäköisiä toimintapolitiikkoja. Ja samanaikaisesti, kun he puhuvat tästä yli-ideologisoinnista, niin nämä samat ihmiset puhuvat yleensä myöskin siitä, että on joku valtamedia tai eliitti, joka jossain siellä norsunluutornissa päättää tämän kaiken aivopesun ja sitten se tuodaan massoille. Ja tämä on semmoinen näkemys, että se tavallaan ruokkii itsensä, tai kun sä näet jonkun sun kanssa erimielisen, niin sitten se on aivopesty. Ja sitten se on aivopesty semmoisella tavalla, joka on sun mielestä tosi ilmiselvää, että se on aivopesty. Ja sitten sä ajattelet, että se on aivopesty sieltä ylhäältä, ja sitten se onkin vain joku semmoinen lammas, joka tottelee ihan mitään ajattelematta. Tämä näkemys on nykyään niin vahva, että moni jopa uskoo, että tämmöinen liberaali aivopesy voitetaan nimenomaan sillä, että kielletään joku tietty lähestyminen ja ruvetaan sensuroimaan ja tuotetaan niin sanottua salasta tietoa. Eli esimerkiksi sanotaan vaikka näin, että jos sä opetat seksuaalietiikkaa lapsille, niin sä et sitten opetakaan esimerkiksi sitä, että mikä on aikuisella ihmisellä seksuaalielämä, vaan se yhdistetään hyvin suoraan siihen, että tämä olisi niin kuin pedofilia tai muuta. Tästähän on ollut viime päivinä aika paljon meteliä tuolla, jossa on aitoa avioliittoa ja niiden faneja seurannut. Eli siellä nousee semmoinen ajatus just siitä, että kun on ollut tämmöinen seksuaalimoraaliopas, jossa on sitten opetettu seksiasioista, niin se on sitten vedetty hyvin pitkälle siihen, että koska nyt näille lapsille opetetaan, että mitä seksi on, niin niitä lapsia kannustetaan pedofiliaan. Tai että se on tämä pedofiilista systeemiä, niitä alaikäisiä kannustetaan seksiin. Mikä tietysti on aika yleinen juttu, että se perinteinen kristillinen näkemyshän on ollut se, että on ollut tärkeää pitää sitä aivopesua, missä ainut seksuaalieettinen juttu on pidättäytyminen, koska sitten lapset eivät harrasta seksiä. Ja sitten tavallaan se ajatus siitä, että on muitakin keinoja, joten opetetaan lapsille ehkäisyä, niin on sitten suoraan siihen pedofiliaan. Ja tämä näkemys on tosi vallitseva. Ja siksi on aika kiinnostavaa ottaa esiin esimerkiksi tämä Robert Tallisen teos. Ja hän on tehnyt tällaisen kirjan kuin Overdoing Democracy. Ja hän näki, että meidän ajan ongelma ei nimenomaan ole se, että on joku tämmöinen eliitti jossain siellä ylhäällä. Koska no jos semmoinen eliitti on, niin kyllähän se nyt joku kohiveljekset on tai joku muu vastaava, että se on hyvinkin lähellä sitä, että mikä tuottaa Prageruuta ja muita vastaavia. Hän näkee, että meidän ongelmamme nykyaikana on nimenomaan se, että kaikki meidän elämän osa-alueet on politisoitu, eli meillä ei ole tavallaan epäpoliittista elämää, että ei ole mitään semmoista kontekstia, missä poliittinen identiteetti, poliittiset linjamat ja poliittiset kannanotot ei tavallaan tarkastelisi joka ikistä meidän elämän aluetta. Ja tämä Talis näkeekin jopa, että näin, että tämmöinen demokraattinen yhteiskunta nimenomaan, missä kuunnellaan sitä ruohonjuurta, joutuu ottamaan huomioon sen, että kaikki vähemmistöt esittää omat näkemyksensä asioista. Ja tämä johtaa tietysti siihen, että ei ole mitään ilmiselvyyksiä. Eli tämä johtaa semmoiseen äärimmäisen laajalle levinneeseen ajatteluun, jossa tämä demokratia tarkoittaa sitä, että keskustelu yltää ihan jokaisen aiheeseen. Ja tämä johtaa siihen, että ei tavallaan enää ole mitään semmoista yleistä, joku semmoinen asia, mikä nyt on suojassa esimerkiksi kritiikiltä. Ja tavallaan sä et voi vaan harrastaa sun tätä tiettyä elämäntapaa ilman, että joku tulee sanomaan tai tuomaan sun elinpiirissä jotain, joka ärsyttää sua suunnattomasti. Eli esimerkiksi just se, että
ne tekee jonkun seksuaalioppaan, jossa esimerkiksi opetetaan lapsille, että missä olosuhteissa munakuvien lähettäminen ei ole ok, mikä itse asiassa on aika lailla se sisältö, mikä tuossa teoksessa, mitä nämä aidot avioliitot on kritisoineet, niin on ollut. Eli siellä on mainittu, että tämmöisiä kuvia ihmiset voivat lähettää, ja se yleisesti ottaen ei monessa paikassa ole ok, vaan lähetellä niitä ilman erityistä pyyntöä ja muuta tällaista. Ja tavallaan tämän Tallisen näkemys onkin se, että meidän ongelmana ei ole se, että meillä ei ole suoraa demokratiaa, vaan jos meitä ahistaa, niin se on just se, että ei ole mitään suoja-alueita. Et esimerkiksi ei ole silleen, että pojat pelaa tietokonepelejä, tytöt pysykää poissa, pysykää kaukana tyhmät tytöt, tai mikä se oli se Lassi ja Leevin kerho. Että se et enää pysty rakentamaan semmoista puumajaa. Ja tavallaan sen takia he kokee aina, että he on uhattuja minne tahansa he menevätkin, koska ei tavallaan saa tämmöistä suoja-aluetta. Ja tämä tarkoittaa sitä, että aina kun nämä ihmiset ajattelee, että joku aivopesu on jossain, niin se johtuu vain siitä, että me eletään semmoisessa maailmassa, joka me ollaan luotu nimenomaan ruohonjuuritason demokratia korostamalla, jossa ei ole enää asioita, joista ei voisi keskustella. Eli tavallaan kristityt voi tulla ja kertoa, että miten homojen on elettävä elämäänsä, tai sitten vastaavasti evolutionistit tulevat ja laittavat kouluun evoluutio-oppia, vaikka se loukkaa uskovaisten vanhempien vakaumusta ja kaikkea muuta tällaista. Eli tavallaan se, että meillä on näitä poliittisia identiteettejä ja niihin liittyviä jakolinjoja, niin niistä tulee hyvin helposti just tämmöisiä sodankäyntitantereita sitten, ja tämä johtaa tämmöiseen ylipolitisoitumiseen, tai näin Talisse on sitä mieltä, että tämä on nimenomaan ylipolitisoitumista, eli joka ikinen asia on keskustelun ja kohtaamisen ja väittelyn aihe, eli ei ole mitään semmoisia väitelauseita, että sä voit heittää sille faktat pöytään. Tämä on itse asiassa kuvaava juttu, jos me katsotaan tätä nykyaikaista konservatiivismia, niin sehän on nimenomaan sitä, että ne on tottunut siihen, että yhteiskunnassa on ollut tietyt normit, ja ne puhuu jopa, että länsi on uhattuna ja länsimaiset arvot on uhattuna. Mutta oikeasti lähinnä siellä on se, että se mikä on ollut uhattuna, on se, että heillä on ollut tabuaiheita, heillä on ollut testaamattomia premissejä, joista ei ole keskusteltu. Ja sitten nämä ihmiset ei tavallaan ymmärrä, että joku on erimielinen näistä asioista, niin sille ei faktat pöytään, faktat pöytään, faktat pöytään. Ja sitten se menee usein just siihen, että sä huomaat yhtäkkiä, että sä keskustelet ihmiselle, joka mielestä on vain kaksi sukupuolta, mies ja nainen. Ja sitten ne ei tavallaan ymmärrä enää edes sitä, että miten sä oot määritellyt sen sukupuolen siinä vaiheessa, kun sä oot erimielinen. Ja se ei tavallaan mahdu enää edes niiden kalloon, koska niillä on vain se fakta pöytään. Ja tämä tämmöinen kyvyttömyysanalyysiin on tavallaan se ongelma. Eli jos sä oot vähemmistöä, niin sä oot tavallaan joutunut elämään ja opettelemaan kaikki ne salaiset tiedot. Tässä tavallaan puhutaan just siitä, että kun sä oot esimerkiksi ollut 1900-luvun alkupuolella, jos sä oot ollut homo, niin silloin se on ollut kriminalisointua, jolloinkaan jos sä oot ollut homo, niin sä et ole voinut oppia sitä mistään kirjoista tai muusta, vaan sä oot oppinut sen siitä, että sä oot mennyt sinne alakulttuuriin, ja se alakulttuuri on kertonut sulle. Ja sä oot saanut tätä kautta tätä salasta tietoa. Ja tavallaan meillä on ollut hirveän paljon tämmöisiä salaisia ja kätkettyjä ja hävettyjä aiheita, ja näiden aiheiden tutkiminen on tietysti kiinnostavaa, koska tavallaan se, että joku kieltää, että kuka saa oppia mitäkin. Ja sitten jos sä menet oppimaan jotain asioita, niin se ei enää olekaan vaan se, että sä tiedät jotain väärää, vaan sä olet tehnyt jotain pahaa. Eli just se, että jos sä kerrot seksistä lapsille, niin sä oot pedofiili tai pro-pedofiili. Just tämä niin kuin mutka siitä, että tietää ja tekee, niin se häipyy. Ja tavallaan sen takia sitä tietoa usein ei halutakaan kertoa. Ja sitten kun tätä salasta tietoa on sulla väistämättä, jos sä kuulut johonkin tämmöiseen kiellettyyn alakulttuuriin, niin tavallaan sä oot oppinut sen, että nämä on nämä yhteiskunnan kyseenalaistamattomat normit, joita kukaan ei oikeastaan edes mieti. Sitten jos sä astut sen putken syrjään edes yhtään, niin sä yhtäkkiä huomaat, että sä oot siellä suppilossa. Sitten kun sä oot siellä suppilossa, niin sulla on vähän semmoinen Markus Kajomainen olo siellä. Ja sitten kun sulla on se Markus Kajomainen olo siellä suppilon pohjalla, niin sä opit sitä salaista tietoa, sä opit vasta-argumentteja siihen, että minkä takia nämä tabut ei olekaan ilmiselvyys, ja sä koet ne varsin omakohtaisesti. Ja sitten kun sä tuut sieltä suppilosta ulos keskustelemaan niiden muiden ihmisten kanssa, niin se tilanne on se, että ne on vaan silleen faktat pöytään, nämä on nämä kyseenalaistamattomat totuudet, mä en ole koskaan kyseenalaistanut niitä, eikä ne osaa puolustaa niitä sen takia. Et kysymys ei ole enää edes siitä, että onko nämä niiden aikaisemmat kyseenalaistamattomat totuudet oikeasti totta, vaan se, että
ne on otettu niin totuutena, että niitä ei ole kyseenalaistettu, jolloin nämä ihmiset ei enää osaa puolustaa näiden näkemyksiä millään järkevällä tai rationaalisella argumentilla. Ne on vaan silleen, miehet on miehiä, naiset on naisia, ja en mä välitä, miten sä määrittelet sukupuolen, että näitä on mulle mies, joka synnyttää ja tälleen. Eli tavallaan just se, että sit kun sä näytät sen sun määritelmän mukaisen miehen, joka synnyttää, niin se ei kelpaa. Just sen takia, että ne on niin lukkiutunut siihen, että tässä on tämä fakta pöytään, että ne ei osaa tavallaan katsoa sitä, että mitä se vastapuoli tarkoittaa. Sitten jos joku puhuu miehistä ja naisista tässä toisessa määritelmässä, niin ne äänkee sen oman määritelmänsä siihen sijaan ja sitten ne ihmettelee, kun se ei toimi. Ja tämä just se, että kun ne ei osaa puolustaa sitä niiden omaa näkemystä, eikä ne kykene näkemään niille vaihtoehtoja, ne on täysin tottumattomia. Mutta sitten kun sieltä tulee sitä vaihtoehtoista tietoa omaava kaveri, niin ei niiden argumenttien tarvitse edes olla hyviä, kun ne toimii, koska niitä on. Ja kun sä kuuntelet sitä, että sulla on tämmöinen konservatiivi, jolla on faktat pöytään, niin se näyttää siltä, että tämä tyyppi esittää perusteettomia väitelauseita. Se on vaan väitelause, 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 ja se tukee niitä sillä, että minä olen tolkun ihminen, ja minä olen täysjärkinen, ja minä olen viisas, ja nämä on faktatiskin, nämä on faktatiskin. Sitten ne ei tavallaan osaa keskustella, että miksi ne on faktoja. Se on vaan silleen, tässä on tämä mielepoika, niin on tehty meidänkin lapsille. Että on vaan sanottu, että näin tämä asia on, piste, opettele, että tämä on fakta. Ja se tavallaan ei päästä tästä ulkoa oppimistasosta pois, kun ei ole kyseenalaistettu. Ja sen vastapuolen, sen ei tarvii oikeastaan keksiä kauhean hyviä argumentteja, koska niin kuin paskakin argumentti on parempi kuin tämä. Ja tämä tavallaan johtaa just siihen, että kun meillä on tämmöinen ylipolitisoitunut, nimenomaan ruohonjuuritasolta nouseva keskustelukulttuuri, missä joka ikinen alakulttuuri saa kertoa omat näkemyksensä, niin se johtaa just siihen, että koko ajan kaikkialla on sitä kyseenalaistamista, ja toiset ihmiset on tottuneempia argumentoimaan, kun toiset taas ei. Ja tämän takia todennäköisesti nämä tämmöiset konservatiivit kokevat koko ajan, että he on uhattuja, he on uhattuina, he on uhattuina. Koko ajan liberaalit tulee ja vie heidän juttuja, ja aikaisemmin on perhe ollut tämmöinen, ja nyt näitä pyhiä arvojen päälle oksennetaan, että homot pääsee naimisiin. Ei se ole niin kuin homovastaisuutta, vaan se, että niillä on nimenomaan se, että ne on lukkiutunut siihen, että perhe tarkoittaa tätä. Sitten jos joku tulee sanomaan, että perheelle voi olla toisenlainenkin näkemys, niin ne ei edes ymmärrä. Ne on vaan silleen, perhe on määritelmällisesti tämä faktat pöytään. Ja sitten ne häviää. Ja sitten ne häviää niin kuin taistelun toisensa jälkeen just sen takia, että niillä ei ole mitään kykyä edes ymmärtää, että miten argumentointi tai debatointi menee. Ne on kulkenut sen koko elämänsä helposti ilman, että he joutunut opettelemaan siihen liittyviä taitoja. Ja siitähän tässä on kysymys. Ei siitä, kuka on oikeassa, vaan siitä, kuka on tottuneempi debatoimaan. Ja tämä voidaan nähdä jossain määrin ongelmalliseksi, kun puhutaan nimenomaan tämmöisestä ylipolitisoituneesta kulttuurista. Mutta toisaalta sen tason tiedostaminen johtaa siihen, että sä tavallaan voi samanaikaisesti väittää, että noi on aivopestyjä. Ja siellä on joku taustalla oleva vahva eliitti, joka aivopesee nämä massat, vaan sun täytyy ymmärtää, että se massa ajattelee itse. Ja tavallaan se länsi ja ne yhteiskunnan vallitsevat arvot on itse asiassa se ideologia, jota on tuutattu sieltä ylhäältä kaikille. Ja tavallaan sen jälkeen, kun sä vasta oot tajunnut tämän, niin sä voit jotain ruveta tekemäänkin. Eikä tavallaan konservatiivien ongelma on se, että niiden täytyisi tajuta se, että me ollaan elitistejä ja meillä on länsi meidän käsissä ja me hallitaan. Ja sitten ei ruveta leikkimään mitä ruohonjuurintason demokratiaa. Kaikkia täytyy kuunnella ja kaikkia arvostetaan. Kaikilla on elämänarvo. Kaikki on samanarvoisia. Meidän täytyy vähentää autoritäärisyyttä. Jos meillä on joku länsi, joka on uhattuna vääristä mielipiteistä, niin onhan se ihan selvää, että ei se onnistu ilman sensuuria, jos se tollei lähtee, että kaikki meidän kanssa erimieliset on aivopestyjä, joilla ei ole kykyä hallita omaa itteensä, niin ei siinä tavallaan ole mitään muuta lähtökohtaa siinä vaiheessa.